Joo, me tosiaan tutustuttiin Karin kanssa joskus 60-70-luvun vaihteessa, kun hän aloitteli, hän oli sähköteknikkokoulutukselta ja teki aika vähän, kyllästyi elannon ikkunoissa, vaihteli lamppuja, niin päätti, että tehdään mallihommia ja sitten saman tien rupesi kyllä kuvaamaankin. Studio oli siellä, joka on tänä päivänä joku luksusasunnoksi tehty tuolla Leirossa. Sieltä kellarista nämä negatiivit sitten aikanaan pelastettiin, kun oli mun työpaikalla varastossa ja sieltä sitten Hannu ystävällisesti ilmoitti, että tämmöinen instanssi on olemassa, joka saattaisi olla kiinnostunut näistä negatiivista ja sitä kautta ne pääsivät tänne ja hyvä, että löytyvät kodin sitten. Jos Karista nyt haluaa jotain sanoa, niin hän oli hyvin vaatimaton, vähän enemmän syrjään vetäytyvä, mutta hauska seuramies monessa suhteessa. Ja hän oli työhullu mies. Aamusta iltaan kuvasi, illan suut kävi saunassa, hän oli oma sauna siellä studiolla. Sitten joi pari kaljaa, kehitti negatiivit ja sen jälkeen rupesi kehittää kuvia. Studio oli 24/7 auki kaikille kavereille. Että siellä ravasi jos jonkunlaista kylän viisasta sitten katselemassa, mitä tänään pitäisi tehdä. Loppuhan oli sitten äärimmäisen surkea. Hän omissa kotirappusissaan kaatui pyöri alas ja ei pääse sillä seurauksella, että henki meni. 70-luvulla niin se oli muotialan vallankumous. Siinä tapahtui niin paljon. Se oli ensinnäkin silloin tapahtui naisen yksinäistyminen ja sitä kautta tuli mieleen tuo partner look, joka meillä oli sitten, kun Epun kanssa mentiin naimisiin, meillä oli tietysti samanlaiset asut. Kari oli muotikuvana, oli erinomainen, että hän oli hirveän hyvä muotisikuna. Väri, silmä ja muoto ja taju ajan hengessä. Ja se, että saa vaatteet ja mallit, niin se ei ole vielä pannaan se vaate päälle, vaan miten se elää se vaate siinä kuvassa. Mutta hän teki todella sen ihan viimeiseen saakka loppuun. Että ei mistään kuvan, vaan myös kehitti ja suunnisi ja valitsi ja kaikki se oli. Mutta vielä päivää. Se vietettiin ihan, oli mielenkiintoista. Sitten hänen lupsekka olemuksensa näkyy tuossa. Hän oli hyvä siellä. Oli elämäkin semmoista, tuo karkaa oli siellä ja hyvin koko ajan ja pilke silmä kulmassa. Nämä kuvat ja mallielämä, niin nämä erää näissä Karin kuvissa kyllä hyvin. Meillä on ollut tosi hauskaa, kun me ollaan tehty näitä. Kiitoksia hyvästä lahjoituksesta. Kiitos.